Moi moi jollekin. Masti. Siis me maistellaan tänään herkkuja. Ja ensimmäisenä herkkuna meillä on Ringels Reloadia. Lukekaa itse. Joo, älä nyt avaa niitä muita. Okei, eli maistuksesta. Miksi täältä puuttuu puolet? Valittu se on virus. Virus. Okei. Joku tämmönen kikkatikko. Tää. On poliisia. Joo. Tule sinä näkyviin. Miten me kaikki voi olla poliisia? 1. Ei kun 0. 0/5. 0/5. Seuraavana meillä on Oreo Coca-Cola. 0/5. Ei. No. Haisee koki. Ja haisee. Ei maistu. En mä oo maistanut. Siis oon maistanut. Ja on 5/5. 5/5. Ja seuraavana herkkuna meillä on spaghetti. Joo. Oota auki. Jälleen. Aika huonosti. Niin varmaan oli sentin vähemmän siitä, että tuolla on saha juttu siellä ylhäällä. Onko se siellä? Mitä? Näin. Mitä aukesi? Mä otan vihreän pötkyn. Mä oon jo maistanut punaista. Keltainen. Ei yhtä pehmeitä, ne on kivikovia. Ja siis me maistettiin punaista Mä oon näin pöhmä. versiota. Me maistettiin jo tämmösiä. Ne oli ihan sikapehmeitä. Näin. Juu. 3. Eikö 5? 5. Joo. Kautta 5. 5/5. Hei hei!